Tänään olisi vuorossa lyhyt koeajo tästä uudesta CF-moton U-Force tonnisesta koppimönkkäristä. Rinnakkaan istuttava mönkiä, kolme paikkaa löytyy, tilava, leveä, iso laite. Tätä on mukava ajella ja nyt lähdetään testaamaan miltä tää tuntuu. Virrat vaan päälle, eli täällä on ihan tämmönen perinteinen virta-avain, laitetaan avain vaan virtalukkoon. Näin, startataan laite. Otetaan käsijarru pois päältä, laitetaan turvavyö kiinni. Se on melkein tärkein turvallisuustekijä nykyaikaisissa laitteissa. Sitten vaan puhallin tuolta päälle, saadaan vähän ilmaa tänne toimistoon. Ajovalot lähtee tuolta alhaalta päälle, nyt on lyhyet päällä. Katsotaan sieltä vielä vaihesilmää ja sitten etsitään sopiva väli, missä voidaan kääntää tuonne tielle ja lähteä sitten ajeleen kohti tuota palautuspaikkaa. Eli mulla on koeajossa ATV Finlandin tällainen mönkkäri ja tää pitäisi nyt palauttaa seuraavaksi. Lähdetään tästä nyt ehkä tohon suuntaan ja tehdään turvallisten booperi jossain välissä. Tällä tavalla ajetaan tämmöstä CF-moton koppimönkkäriä. Hieno homma.